Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa Varman työeläkeaamuun. Työeläkeaamu on jo tutuksi tullut eläkeaiheinen webinaari, jossa me tarjotaan tietoa ja niitä käytännön ohjeita siihen elämänvaiheeseen, kun se eläkeaika alkaa lähestyä. Mitä asioita on hyvä ottaa selville ennakkoon ja miten käytännössä tulee toimia, kun se eläke alkaa olla ajankohtainen. Saatat olla ensi kertaa mukana tai ehkä olet kertaamassa asioita. Ehkä olet aiemmin osallistunut mukaan ja tällä kertaa olet kuulemassa ajankohtaista tietoa. Mun nimeni on Elina Juut ja tässä mun kanssani webinaarissa on Minna Kaartinen. Ja me työskennellään Minnan kanssa Varman eläkepalveluissa työeläkeasioiden koulutustehtävissä. Ja tosi mukavaa, että saadaan olla jälleen kertomassa teille eläkeasioista. Ja teitä on siellä linjoilla todella paljon, upea määrä. Teitä on yli 1800 ilmoittautunutta. Hienoa, että aihe kiinnostaa ja kiva, että olet mukana tänä aamuna. Tervetuloa. Hyvää huomenta minunkin puolestani ja tervetuloa mukaan kuulolle. Me aloitetaan tämä aamu ihan perinteiseen tapaan puhumalla ensin lyhyesti eläkkeen kertymisestä, eli siitä, että mitkä kaikki asiat siellä taustalla vaikuttaa siihen eläkkeen määrään. Sitten me katsotaan eläkeiät ja katsotaan myös lyhyesti, että mitä eläkevaihtoehtoja meitä siellä työeläketurvan puolella tänä vuonna nykylakien mukaan on olemassa. Ja koska tämä webinaari on suunnattu nimenomaan eläkeikää lähestyville, niin me keskitytään Elinan kanssa tänään nimenomaan näihin ikäeläkkeisiin, eli osittaisen vanhuuseläkkeeseen ja vanhuuseläkkeeseen. Eli katsotaan niiden hakemisen ehdot ja mitä ne käytännössä sitten edellyttää, kun tällaisia eläkkeitä lähtee hakemaan. Me puhutaan tänä aamun aikana lyhyesti myös osatyökyvyttömyyseläkkeestä ja sen tarjoamasta vaihtoehdosta, jos se työkyky on heikentynyt siellä työuran loppupuolella. Mutta teitä on varmasti kuulolla myös täällä sellaisia, jotka on nimenomaan ajatellut jatkaa pidempään siellä työelämässä. Ja ajattelitte ehkä kenties tehdä töitä vielä siinä eläkkeen rinnalla, niin ei huolta. Me puhutaan myös tästä aiheesta tämän aamun aikana ja saatte varmasti niihin omiin pohdintoihinne myös tästä aiheesta eväitä mukaan. Ja muistutan vielä, että koska tiedän, että meillä on mukana myös teitä yrittäjiä, niin nämä eläkeasiat ja eläkeetuudet koskettaa teitä ihan samalla tavalla kuin työntekijöitäkin. Ja me ollaan rakennettu tämä webinaari niiden aiheiden pohjalta, jotka tyypillisesti eläkeikää lähestyviä kiinnostavat. Mutta erityisesti niistä asioista, joista te lähetitte meille ennakkokysymyksiä. Eli kiitos jälleen niistä ennakkokysymyksistä. Ja jos teillä herää tässä webinaarin aikana uusia kysymyksiä, niin te voitte kirjoittaa näitä kysymyksiä siihen chattiin, joka näkyy siinä ruudulla. Paljon tietoa löytyy myös tuolta Varman avoimilta verkkosivuilta ja tietysti ne omat henkilökohtaiset eläketiedot löytyy helposti tuolta Varma-asioinnista sinne, kun kirjautuu omilla henkilökohtaisilla pankkitunnuksilla. Ja henkilökohtaista eläkeneuvontaa saa ilman muuta meidän asiakaspalvelussa. Tässä ruudulla näkyy myös meidän puhelinpalvelun yhteystiedot. Tämä webinaari kestää noin tunnin ja se tallennetaan ja se tallenne on katsottavista tämän saman osallistumislinkin kautta tämän tilaisuuden jälkeen. Ja tietysti tallenne tulee myöhemmin myös katsottamaksi tuonne Varman verkkosivuille. Ja samoin se esitysmateriaali, se löytyy tästä saman linkin kautta siitä ruudulta. No tässä dialla on linkki myös Varman verkkosivulta löytyviin uutisiin ja näillä meidän sivuilla julkaistaan aina ajankohtaisia uutisia, artikkeleita ja blogeja. Ja koska tätä eläkelainsäädäntöäkin kehitetään aika ajoin, niin juuri nythän tapetilla on ollut uusi eläkeuudistus. Eli nykyinen hallitus on asettanut työryhmiä pohtimaan näitä toimia eläketurvan uudistamiseksi. Ja näiden työryhmien tarkoituksena on nyt sitten laatia ehdotus näistä uudistustoimista hallitukselle vuoden 2025 tammikuun loppuun mennessä. Eläkeuudistuksen sisältöä me ei varmassa tässä kohtaa todellakaan vielä tunneta, mutta sitten tosiaan vajaan vuoden päästä ollaan asiassa viisaampia. Mutta tosiaan meidän Varman verkkosivuilla uutisoidaan myös sitten tässä vuoden mittaan ja viimeistään loppuvuodesta ensi vuoden alusta tästä tulevasta eläkeuudistuksesta. Mutta tosiaan toistan, tässä kohtaa me ei varmassakaan tiedetä tarkemmin tämän eläkeuudistuksen sisällöstä. Mennään sitten itse aamun asiaan, eli lähdetään liikkeelle ihan perusasioista. Mitä se työeläke oikeastaan on ja mitä sillä lain mukaan tarkoitetaan? Eli Suomessa tämä työeläke on osa lakisääteistä sosiaalivakuuttamista ja se kattaa ihan kaikki meidät työssä käyvät.
Ja se kertyy työstä ja ideana on nimenomaan turvata sitä toimeentuloa siinä vaiheessa, kun se työansio lakkaa joko iän perusteella siellä työuran loppupäässä tai sitten sairauden vuoksi. Ja nykyisin eläke lasketaan vuosi kerrallaan lähes kaikista työansioista ja teillä yrittäjillä puolistaan sitten siitä vahvistetusta YEL-työtulosta. Ja lopullisen eläkkeen määrää vaikuttaa eniten se, että kuinka paljon niitä työansioita työuran aikana on ja sitten, että kuinka pitkän työuran kukin meistä tekee. Ja työnantajat ja yrittäjät valitsee itse, että mistä työeläkeyhtiöstä sen työeläkevakuutuksensa haluavat ottaa. Ja siinä yhtiössä sitten myös ne yrityksen työntekijät ovat vakuutettuna. Ja sitten kun ajatellaan sitä eläkkeen hakemista, että mistä yhtiöstä kukin työntekijä nyt sitten sen eläkkeensä aikanaan hakee, niin se on aina sen nykyisimmän tai viimeisimmän työsuhteen vakuuttanut työeläkeyhtiö. Eli se viimeisin työeläkeyhtiö maksaa sitten koko työuralta kertyneen koko eläkepotin, vaikka ne työsuhteet olisi ollut välillä muissa yhtiöissä vakuutettuna tai jos siellä olisi vaikka kunnan tai valtion palvelusta, julkisen sektorin palvelusta myös mukana. No työeläkkeen puolestaan kustantaa sekä työnantajat, työntekijät että yrittäjät. Ja meidän palkansaajien eläkkeet, niin ne rahoitetaan pääosin näillä työnantajien ja työntekijöiden työeläkevakuutusmaksuilla. Eli työnantaja maksaa niistä sen suurimman osan ja me työntekijät sitten puolestamme maksamme myös osan työeläkevakuutusmaksusta, jonka työnantaja sitten perii meiltä suoraan palkasta. Eli se on se, mikä jokaisen meidän palkkakuitillakin siellä näkyy. Iästä riippuen joko 7,15 tai 8,65%. Ja työnantaja maksaa sitten vähän enemmän, noin 25% riippuen siitä palkkasummasta. Ja suurin osa näistä vakuutusmaksuista käytetään suoraan maksussa oleviin eläkkeisiin ja osa sitten rahastoidaan. Ja osa kuukausittain maksettavista eläkkeistä, esimerkiksi just vanhuuseläkkeistä, tulee juurikin näistä kertyneistä eläkerahastoista. No yrittäjillä eläkkeet rahoitetaan pääosin niillä YEL-maksuilla ja noin kolmannes yrittäjien eläkemenoista tulee sitten valtion varoista. Ja lisäksi Suomen eläkejärjestelmä on hajautettu sillä tavalla, että meillä on erikseen kansaneläke ja sitten meillä on tämä työeläke. Eli työeläke rahoitetaan näin niin kuin tuossa edellä mainitsin ja Kelan maksama kansaneläke, se tulee puolestaan sitten verovaroista. Ja työeläke, se on aina ensisijainen eläke, eli tämä Kelan maksama kansaneläke täydentää sitä tarvittaessa sitten, jos oma työeläke jää alle tässä ruudulla näkyvien rajojen. No, työntekijälle ja yrittäjälle kertyy nyt sitten näiden mainittujen vakuutusmaksujen seurauksena eläkettä. Nykyisin 1,5% vuodessa, työntekijöillä 17 ikävuodesta lähtien, yrittäjillä 18 vuoden iästä alkaen, aina siinä eläkkeen kertymisen pääteikään saakka. Tällä hetkellä se on ikävuodesta riippuen 68, 69 tai 70. Poikkeuksena nämä 53-62-vuotiaat, heillä on vielä hetken aikaa, eli ensi vuoden loppuun saakka, tämmöinen siirtymäajan karttumaprosentti 1,7%. Ja tämä on tosiaan voimassa vuoden 2025 loppuun saakka, jonka jälkeen karttuma on sitten kaikilla ikäluokilla sama, eli se 1,5%. Ja meille, ja uskon, että useimmille teistäkin kuulijoista, niin eläke on aikanaan alkanut karttua vasta 23 ikävuodesta lähtien. Mikä oli aikanaan aikaisemmin eläkkeen kertymisen alaikäraja? No, työeläkelakeja uudistetaan aika ajoin ja työeläkelaki tämänkin osalta on muuttunut ja yleensä kun tulee jotain muutoksia työeläkelakeihin, niin ne muutokset eivät koske takautuvaa aikaa. Eli tosiaan tämä 17 vuoden ikä koskee nyt näitä nuoria työelämään tulevia työntekijöitä ja tämä on ollut voimassa tämä ikäraja vuoden 2017 eläkeuudistuksesta lähtien. No, kun katsotaan eläkkeen laskutapaa, niin se on oikeastaan varsin yksinkertainen. Eli 1 vuoden eläkekertymä lasketaan siten, että se on vuosiansio tai yrittäjille se vakuutettu työtulo kertaa eläkkeen kertymisprosentti, jaetaan vielä 12, niin saadaan 1 vuoden ajalta kertyvä eläke. Ja sillä ei oikeastaan ole väliä, että tuleeko se vuosiansio yhdestä työsuhteesta tai useammasta, jos tekee vaikkapa useampaa työtä tai sitten jos tekee 4-päiväistä viikkoa, lyhyempää työviikkoa, niin puhtaasti sen ansion perusteella, mitä sen 1 vuoden aikana ansaitsee. Ja tosiaan yrittäjillä se vakuutettu työtulo. Tässä dialla on esimerkki, vielä näkyy punaisella, eli jos olisi tämmöinen 40 000 euron ansiotaso, niin tällaisella palkkatasolla kertyisi eläkettä karkeasti 1 vuoden työskentelystä noin 50.
Ja kun eläkkeet lasketaan vuosi kerrallaan, niitä vuosia tulee sitten niin paljon kuin niitä työuran aikana niitä työvuosia tulee ja lopulta meillä sitten on kertynyt työuran ajalta se kokonaiseläke. No suurin osa eläkkeestä tulee siis nimenomaan sieltä työsuhteesta ja työstä saadusta palkasta. Mutta nykyisin työeläkejärjestelmässä eläkettä kertyy myös tietyiltä ansiosidonnaisilta palkattomilta ajoilta, kuten sairaus- ja ansiopäivärahan ajalta. Ja tästäkin aiheesta teiltä tuli etukäteen kysymyksiä. Eli jos se työsuhde päättyy ennen eläkeikää eikä jatkukaan sinne omaan vanhuuseläkeikään saakka, niin eläkkeen kertyminen sitä työstä luonnollisestikin sitten päättyy. No sen jälkeen työntekijä voi saada ansiosidonnaista päivärahaa ja sitä kautta sitten hieman vielä lisää sitä eläkekertymää. Ja sitä ansiopäivärahasta kertyy eläkettä korkeintaan sinne omaan alimpaan eläkeikään saakka. Ja meiltä monesti Elinan kanssa on kysytty, että mikä vaikutus siihen lopulliseen eläkkeeseen sitten on, jos näin käy, että työsuhde päättyy sitten siellä työuran loppumetreillä ennen kuin se oma vanhuuseläkeikä on vielä täynnä. No, tässä kuviossa näette pari esimerkkiä palkattomien aikojen eläkekertymästä sairaus- ja ansiopäivärahan ajalta 1 vuoden ajan laskettuna perustuen tämmöiseen kuvitteelliseen 40 000 työtuloon tai palkkaan työsuhteessa olevilla. Ja vertailun vuoksi tuossa alla oranssin otsikon alla vielä sama vastaava kertymä ihan normaalista 40 000 euron vuosiansiosta. Ja tästä näette ehkä jo karkeallakin tasolla, että jos ajatellaan niin kuin vuoden eläkekertymään, niin se ero ansiopäivärahan ja normaalin työskentelyn eläkekertymässä jää noin sinne 16 euroon. Joten se ehkä vähän havainnollistaa sitä mittakaavaa, mistä suhteesta puhutaan silloin, kun puhutaan, että työsuhde päättyy ennen eläkeikää ja jää ansiopäivärahalle. Eli siltäkin ajalta nykyisin kertyy, joskin hieman pienemmillä euroilla kuin siitä normaalista työskentelystä. Eli se ei loppujen lopuksi jää sitten kovin isoksi se ero, varsinkaan jos suurin osa siitä työhistoriasta on ollut sitä normaalia työskentelyä ja sieltä on tullut sitä ihan peruskarttumaa. No se ansiosidonnaisen päivärahan jälkeen myönnettävä eläke on täällä työeläkejärjestelmässä yleensä vanhuuseläke. Tätäkin meiltä on kysytty. Eli meillä ei täällä työeläkejärjestelmän puolella enää nykyisin ole olemassa mitään työttömyyteen perustuvaa eläkettä, vaan tosiaan päivärahan jälkeen maksetaan sitten yleensä normaalisti sitä vanhuuseläkettä. Eli nämä niin sanotut eläkeputket on tältä työeläkepuolelta kokonaan poistuneet, mutta niitä on vielä muutaman vuoden ajan tuolla työttömyysturvan ja työttömyyspäivärahan puolella tietyille ikäluokille, eli ennen vuotta 65 syntyneillä on vielä näitä niin sanottuja päivärahaputkia olemassa. Joten niiden määräytymisestä, niiden ikärajoista ennen 65 vuonna syntyneille, jos osutte tähän ikäluokkaan, niin kannattaa aina tarkistaa sitten sieltä omasta työttömyyskassasta se ajankohtainen tilanne. No kun meille on sitten kertynyt sitä eläkettä siitä työuran ajalta työssä käymällä ja sitten näiltä mahdollisilta palkattomilta ajoilta, niin siihen lopulliseen eläkkeeseen, lopulliseen eläkekertymään vaikuttaa vielä muutama asia ja yksi niistä on elinaikakerroin. Ja tämä elinaikakerroin pienentää siis kaikkia alkavia eläkkeitä sen mukaan, miten meillä odotettavissa oleva elinikä muuttuu. Meillä on eläkkeensaajien määrä Suomessa kasvanut. Ihmiset elävät nykyisin keskimäärin yhä pitempään, ovat eläkkeellä yhä pitempään, jolloin sitten tämä elinaikakerroin on yksi tapa varmistaa tämän eläkejärjestelmän taloudellinen kestävyys myös sitten tulevaisuudessa ja eläkevarojen riittävyys. Ja tämä elinaikakerroin vahvistetaan jokaiselle ikäluokalle, kun ikäluokka täyttää 62 vuotta ja sitä kerrointa sovelletaan sitten huolimatta siitä, missä iässä henkilö jää eläkkeelle. Ja tässä esimerkissä, jos katsotaan, tässä on tämmöinen 1 800 euron eläke, niin jos katsotaan tässä, niin viimeisin ikäluokka, jolle elinaikakerroin on vahvistettu, ovat 62 syntyneet. Heillä elinaikakerroin on leikannut tällaisesta esimerkkieläkkeestä vajaat 100 euroa, eli noin 5,3%. Ja tämän elinaikakertoimen vaikutuksenhan on ennustettu kasvavan vuosi vuodelta, eli tavallaan puhutaan siitä, että mitä me nuoremmista ikäluokista on kyse, niin sitä enemmän elinaikakerroin ottaisi siitä alkavasta eläkkeestä.
Mutta jos katsotte vähän tarkemmin tuota esimerkkitaulukkoa, niin siinä kun katsotaan tätä 62 syntyneen kohdalla, niin tämä elinaikakerroin leikkaakin itse asiassa hieman vähemmän eläkettä kuin jos verrataan 61 syntyneisiin. Ja tämä johtuu siitä, että itse asiassa meidän suomalaisten keskimääräinen elinikä, se onkin vähän notkahtanut tuossa parin viimeisen vuoden aikana. Osin johtuen varmasti näistä koronavuosista, eli silloinhan kuolevuus etenkin vanhemmilla ikäluokilla oli suurempaa ja kun kuolevuustilastot heijastuvat suoraan tähän elinaikakertoimen määrittelyyn, niin se näkyy myös ainakin toistaiseksi hetkellisenä pienentymisenä myös tämän elinaikakertoimen arvoissa. Tässä näkyy sitten vielä oranssilla arvioita tulevien vuosien elinaikakertoimista, mutta tietysti nähtäväksi jää, että miten meidän elinikä todellisuudessa kehittyy, että minkälaiset arvot tulevaisuudessa tulee olemaan. Mutta hyvä tietää, että tämmöinen siellä taustalla aina vaikuttaa. No jos tämä elinaikakerroin leikkaa sitä tulevaa eläkettä, niin meillä on toki järjestelmässä myös olemassa se porkkana, minkä avulla jokainen puolestaan voi sitten lisätä nopeammin sitä oman eläkkeensä määrää. Eläkkeelle ei tosiaan tarvitse heti jäädä, kun se oma alin eläkeikä on täynnä, eikä sitä eläkettä silloin hakea maksuun, vaan pidempään työssä jatkamisesta, niin siitä palkitaan paremmalla eläkkeellä tämän lykkäyskorotuksen muodossa. Eli jos sitä eläkkeelle jäämistään myöhentää, niin saa sen normaalin eläkekertymän siitä normaalista työskentelystä ja lisäksi 0,4% ikään kuin korkoa sille ansaitulle eläkkeelle jokaiselta kuukaudelta, jolla lykkää sitä eläkkeelle jäämistään yli sen oman alimman eläkeikänsä. Eli jos jäisi esimerkiksi eläkkeelle vasta 65-vuotiaana ja se oma eläkeikä olisi 64 vuotta, niin eläke kertyisi normaalisti sen 1 vuoden pidemmältä ajalta sillä normaalilla karttumaprosentilla ja sen lisäksi se oma ansaittu eläkepotti silloin 65-vuotiaana korottuisi 4,8% lykkäyskorotuksella. Eli pidempään työssä jatkaminen korottaa nopeammin sitä eläkkeen määrää ja sitä suuremmalla prosentilla, mitä pidempään sitä eläkkeen aloittamista lykkää. No kolmas eläkkeiden määrään vaikuttava asia ovat indeksikorotukset. Näistä on viime vuosina ollut tosi paljon juttua lehdessä, että väitän, että aika moni teistä, ellei lähes kaikki, ovat jossain kohtaa viime vuosien aikana nähneet edes jonkun uutisen tuolla mediassa näistä eläkkeisiin liittyvistä indeksistä. No mitä nämä indeksit ovat ja millä tavalla ne vaikuttavat eläkkeeseen? Meillä työeläkejärjestelmässä käytetään 2 indeksiä. Meillä on palkkakerroin ja työeläkeindeksi. Ja tällä palkkakertoimella korotetaan ne työuran aikaiset palkat ja työtulot eläkkeen alkamisvuoden tasoon, siihen eläkkeen laskentavuoden tasoon, silloin kun eläke ei ole vielä maksussa. Ja sen tarkoitus on säilyttää aiempina vuosina ansaittujen ansioiden arvo suhteessa nykyhetken palkkatasoon. Ja kun nämä työuran aikaiset ansiot korotetaan tällä palkkakertoimella, niin samalla tietysti myös kertyneiden eläkkeiden määrä korottuu joka vuosi. Ja tämän vuoden alussa palkkakerroin korotti meidän kertyneitä eläkkeitä, meidän odotettavissa olevia eläkkeitä tuon 5,1%. No tämä työeläkeindeksi puolestaan korottaa niitä maksussa olevia eläkkeitä joka vuoden tammikuun alussa. Ja tämän tarkoituksena on taata eläkkeen ostovoiman säilyminen yleisestä hintatason muutosta vastaavasti. Ja kun palkkakertoimen suuruutta määritellään, niin palkansaajien ansiotason muutos vaikuttaa 80%, kuluttajahintojen 20%. Ja työeläkeindeksissä tämä suhde on päinvastainen. Ja tietysti, koska hinnat jatkoivat nousuaan vielä viime vuonna, niin tämä hintojen osuus, tietysti kun se vaikuttaa tämän 80% osuudella, niin tämä työeläkeindeksin mukainen korotus tämän vuoden alussa oli aika mukava, eli 5,7%. Ihan tuohon toissa vuoden tasoon ei päästy tänä vuonna, mutta kun katsotaan näitä aiempia vuosia, minkälaisia indeksikorotukset on ollut maksussa oleviin eläkkeisiin, ihan tuntuva korotus silti tämän vuoden alussa. No meiltä itse asiassa nyt jo kysytään sitä, että no mitkä ne ensi vuoden indeksit tulee olemaan, mutta tässä kohtaa me ei vielä ei tiedetä edes mitään ennusteita. Sosiaali- ja terveysministeriö vahvistaa nämä indeksit aina lokakuun loppuun mennessä, eli varmaan tuossa kesän jälkeen syksyllä saamme jo ensimmäiset ennusteet, että mitä ne ensi vuoden indeksit voisivat olla. Mutta tosiaan täällä välillä tämmöisiä vaikeita termejä täällä eläkejärjestelmässä, elinaikakerroin, lykkäyskorotus ja nyt nämä indeksit. Että nämä on ne 3 asiaa, jotka siellä taustalla vaikuttaa meidän kaikkiin alkaviin eläkkeisiin ja siihen tulevaan eläkkeen määrään. No niiden
omien ansaittujen eläkeeurojen ja toki myös sen arvioidun tulevan eläkkeen määrän voi sitten jokainen teistä tarkistaa kirjautumalla omilla verkkopankkitunnuksilla tuonne meidän Varma-asioinnin puolelle. Siellä on varmasti moni teistä jo käynytkin. Eli tämä on se paikka, missä pääsee tekemään niitä ennakkoarvioita. Ne on aika tarkkoja nykyään. Meillä on palkkatiedot tiedossa, niin niiden mukaan sitten viimeisimpien tietojen mukaan lasketaan nämä ennakkoarviot. Ja tämä on myös se paikka, mistä sitten viime kädessä laitetaan se eläkehakemus. Eli tätä kautta lähetetään myös se, kun aika sille on ajankohtaista. Ja sieltä samasta paikasta löytyy tuttuun tapaan myös se työeläkeote, minkä toivottavasti moni teistäkin on käynyt siellä jo tarkistamassa. Ja täällä Varma-asioinnissa se työeläkeote, se aukeaa aina PDF-muodossa ja se näyttää sen koko työhistorian ja kertyneen eläkkeen. Kun taas postitse kotiin lähetettävä paperiversio, se on ollut hieman suppeampi tai on hieman suppeampi, se näyttää vain kuluvan ja 6 edellistä vuotta. Ja sitten semmoinen hyvä tietää, että kaikki nämä meidän Elinan kanssa edellä kertovat tiedot, nämä lykkäyskorotukset ja elinaikakertoimet ja muut siihen eläkkeen laskentaan vaikuttavat tekijät, niin ne on aina valmiiksi huomioitu niissä laskelmissa, mitä te teette täällä Varma-asioinnissa ja mitkä täältä tulee ulos bruttoeläkkeen muodossa. Eli me puhutaan aina siis bruttosummista, mitkä täältä asioinnista näkyy, mutta ne on aika lailla hyvinkin ajankohtaisia ja sillä lailla suuntaan antavia tietoja, kun täältä niitä laskelmia teette. No toinen meidän kestoaihe, mistä olette etukäteen myös lähettänyt tosi paljon kysymyksiä, on se eläkkeen verotus. Eli eläkettä kun verotetaan eri tavalla kuin palkkatuloa, joten sitä eläketuloa varten tarvitset sitten oman verokortin, eläkeverokortin, kun jäät eläkkeelle. Me katsotaan, jos ihan lyhyesti käydään läpi tätä verotusasiaa, koska se niin monia teitä toki luonnollisesti kiinnostaa. Eli tässä ihan lyhyt esimerkki Eläketurvakeskuksen sivuilta ja tässä on verrattu eläkkeen verotusta, eli tuo punainen viiva tuossa kuviossa samansuuruiseen palkkatuloon, tuommoinen oranssi pisteviiva. Ja kuten tästä kuviosta ehkä näkyykin, niin eläkkeen verotus on yleensä palkkatuloa matalampi silloin, kun puhutaan pienistä alle 1 000 euron eläkkeistä. Ja sitten kun taas mennään siihen keskimääräiseen eläketuloon 1 500–2 000 euroa, niin silloin verotus yleensä eläkkeen osalta näyttää vähän korkeammalta kuin palkkatulo. Ja sitten kun mennään vielä sen tason yli, niin yleensä sitten suurin piirtein mennään samalle tasolle sen eläkkeen ja palkkatuloverotuksen kanssa. Ja semmoinen yleinen ohjenuora on hyvä tietää, että yleensä tämä palkan ja eläkkeen yhdistelmä, niin siitä menee pääsääntöisesti vähemmän veroja kuin pelkästä eläkkeestä tai pelkästä palkkatulosta. Joten esimerkiksi tämän osittaisen varhennetun vanhuuseläkkeen ja sen rinnalla työssä jatkamisen, niin se voi olla verotuksellisesti ihan varsin hyödyllinen ratkaisu. Mutta nämä on siis vain esimerkkejä ja mä korostan tässä ja me korostetaan yleensä aina, että verotusasiat on semmoisia, mistä täytyy ja kannattaa kysyä suoraan sieltä verottajalta. Eli joko hyödyntää sitä omavero.fi-palvelun laskuria tai sitten ihan soittaa suoraan sinne verottajalle. Ja mahdollisuuksien mukaan jo etukäteen selvittää, kun on tehnyt ensin ennakkoarvion siitä eläkkeensä määrästä, niin sitten selvittää myös sen verotuksen vaikutus, ettei tule sitten niitä ikäviä yllätyksiä siinä veroprosentissa ja näkee paremmin, että mitä sinne viivan alle todellisuudessa se sitten käteen jää. No tässä vielä muutamia hyödyllisiä linkkejä. Kuten sanottu, niin saatte tämän materiaalin itsellenne, niin näihin voitte sitten jälkikäteenkin palata. Näissä on muutamia hyödyllisiä taulukoita ja koosteita nimenomaan eläkkeen verotusasioissa. No milloin eläkkeelle? Ja missä iässä sen kertyneen eläkkeen sitten aikaisintaan maksuun saa? Tämä eläkkeelle siirtymisikä on noussut Suomessa varsin nopeasti itse asiassa. Nykyisin siirrytään yhä myöhemmin eläkkeelle ja ollaan työelämässä yhä pitempään. Vuonna 2023 suomalaiset siirtyi työeläkkeelle keskimäärin 62,8-vuotiaana. Ja tähän lukuun, joka tässä näkyy, sisältyy niin alkaneet vanhuuseläkkeet kuin työkyvyttömyyseläkkeetkin. Jos katsotaan pelkästään alkavia vanhuuseläkkeitä, niin vanhuuseläkkeiden eläkkeelle siirtymisikä tietysti oli tätä lukua suurempi, noin 64,5 vuotta. No sitten kun katsotaan ihan näitä meidän lakisääteisiä eläkeikiä, niin vanhuuseläkkeen alaikärajahan on määritelty kullekin ikäluokalle erikseen, aina sieltä 55 syntyneistä lähtien. Eläkeikä on joustava. Ja tämä eläkeikä, tämä alimahdollinen eläkeikä käytännössä määrittää sen, että milloin on
ensimmäistä kertaa mahdollisuus siirtyä eläkkeelle. Ja työntekijänä tai yrittäjä voit todellakin itse päättää, missä kohtaa sen alimman eläkeiän täyttämisen jälkeen otat sen eläkkeen maksuun. Eli tämä alin mahdollinen eläkkeelle siirtymisikä ei ole missään nimessä automaattinen eläkkeelle siirtymisikä. Eli töissä voi ilman muuta jatkaa tätä pitempäänkin. No eläkeikä nousee siis 3 kuukautta per ikäluokka aluksi nyt sinne saakka, tai 65 ikävuoteen saakka. Ja tästä taulukosta näette tosiaan vahvistetut eläkeiät sinne 64 syntyneisiin saakka sekä sitten arvioitua eläkeikiä tuosta vuodesta 65 eteenpäin. No tuossa pinkillä korostettuna vuosina 59 ja 60 syntyneet, niin ne teistä, jotka olette jo täyttäneet eläkeikänne tai ovat täyttämässä, eli nämä on nyt niitä niin sanottuja ajankohtaisia ikäluokkia, joilla eläkeaika on ihan lähistöllä. No jatkossa sitten tämä eläkkeen kertymisen yläikärajat, se niin sanottu ylineläkeikä, eli se nousee tasavuosin ja syntymävuodesta riippuen se on 68, 69 tai 70. Ja tämä eläkkeen kertymisen pääteikä on samalla työehtosopimuslain mukainen niin sanottu eroamisikä. Eli tarkoittaa sitä, että silloin työsuhteet päättyy automaattisesti, ellei sitten työnantajan kanssa muuten sovita tai uutta työsopimusta tehdä tai sitten muuten sitä työsuhdetta pidennetä. Tässä näette kartan Euroopasta ihan vertailun vuoksi eläkeikiä muissa Euroopan maissa ja kuten tuosta nähdään, niin samalla tavalla miten Suomessakin eläkeiät ovat nousseet ja ovat nousemassa muuallakin Euroopassa. Eli samalla tavalla väestö ikääntyy ja eläkeiät ovat nousussa. No joillain teistä voi olla vielä tämmöisiä työnantajan ottamia niin sanottuja lisäeläkkeitä, joissa on alennettu eläkeikä. Eli silloin voi olla oikeus jäädä vanhuuseläkkeelle jo ennen tätä virallista varsinaista lakisääteistä eläkeikää, esimerkiksi 63-vuotiaana. Jos tämä kyseinen työsuhde, jossa se lisäeläke on vakuutettuna, niin jatkuu sinne vanhuuseläkkeen alkamiseen saakka. No nämä on tänä päivänä jo aika niin kuin harvinaisia, näitä ei kovin paljon ole, mutta ne on aina sopimuskohtaisia. Ja näiden mahdollisten lisäeläkkeiden sisältö selviää sieltä niistä omista sopimuksista ja tietysti tietoa saa sieltä omalta työnantajalta ja siitä henkiyhtiöstä tai paikasta, missä se lisäeläkevakuutus on, lisäeläketurva on vakuutettuna. Ja ilman muuta myös näissä lisäeläkkeisiin, jos on tämmöinen alennettu eläkeikä, näissä kysymyksissä voi myös ottaa yhteyttä meidän Varman asiakaspalveluun. No mistä sen oman eläkeikänsä sitten saa selville, että jos haluaa ihan tarkkaan kuukauden tarkkuudella tietää, että minkä kuukauden alusta nyt voisin sitten aikaisintaan sen eläkkeen ottaa, niin silloin kannattaa hyödyntää tätä meidän Varma.fin avoimella sivulla olevaa eläkeikälaskuria. Eli sinne kun syöttää oman syntymäkuukauden ja vuoden, niin ohjelma kertoo, että missä iässä aikaisintaan voi eläkkeen ottaa ja se kertoo samalla sen alimman tavoite ja ylimmän eläkeiän. Ja tosiaan tässä laskurissakin näkyy tämä tämmöinen niin sanottu tavoite-eläkeikä, joka on tuon alimman ja ylimmän eläkeiän välillä ja myös siellä omalla työeläkeotteellakin tämä tavoite-eläkeikä näkyy. Ja mikä on nyt sitten tämä tavoite-eläkeikä? Tästäkin tuli itse asiassa useampia kysymyksiä teiltä ennakkoon. No me kerrottiin tuossa aiemmin, miten se elinaikakerroin leikkaa aina meidän kaikkia alkavia eläkkeitä. Ja sitten kerrottiin myös siitä lykkäyskorotuksesta, joka korottaa sitä eläkkeen määrää jokaiselta kuukaudelta, jos ei sitä eläkettään ota vielä siinä alimmassa mahdollisessa eläkeiässä. Niin tämä tavoite-eläkeikä on tämmöinen niin sanottu laskennallinen eläkeikä ja se kertoo sen, että kuinka paljon pitempään töissä pitäisi jatkaa yli sen alimman eläkeiän, jotta se lykkäyskorotus korottaisi sitä eläkkeen määrää suurin piirtein yhtä paljon kuin mitä se elinaikakerroin leikkaa. Esimerkiksi sen 5,3%. Eli tämä on siis jokaiselle ikäluokalle asetettu tämmöinen laskennallinen tavoite-eläkeikä. Mutta on hyvä muistaa, että huolimatta siitä, että jääkö nyt sitten alimmassa tavoite- tai ylimmässä eläkeiässä, niin elinaikakerroin aina vaikuttaa taustalla. Eli se aina ottaa osansa siitä eläkkeestä huolimatta siitä, missä iässä eläkkeelle jää. Mutta tietysti on hyvä huomioida se, että mitä pitempään työelämässä jatkaa, niin sitä suuremman eläkkeen saa.
No nyt me ollaan käyty läpi se, että mistä se eläkkeen määrä muodostuu, mitkä asiat siihen vaikuttaa siellä taustalla. Käydään seuraavasti ihan lyhyesti läpi sitä eläketurvan kokonaisuutta, eli millaisia vaihtoehtoja siellä meidän eläketurvan puolella on nykyisin olemassa. Tässä dialla näette kaikki työeläkevaihtoehdot, eli työeläke on siis aina jonkun niminen. Joku kysyikin työeläkkeen ja vanhuuseläkkeen eroa, niin työeläke on se yläkäsite ja sillä on eri muotoja. Ja tässä näkyy nyt kaikki ne maksettavat muodot, millaisia erilaisia eläkkeitä meillä on olemassa. Eli meillä on olemassa siellä puhtaasti ikään perustuvia eläkkeitä, kuten tosiaan tämä osittainen vanhuuseläke ja vanhuuseläke, joita me tänään käydään sitten tarkemmalla tasolla läpi. No sitten meillä on sairauteen eli työkyvyn alenemaan ja työkyvyttömyyteen perustuvia harkinnanvaraisia eläkkeitä ja tämmöisiä vaihtoehtoja kuin ammatillinen kuntoutus, työkyvyttömyyseläke, joko osa- tai täysieläke riippuen siitä sairauden laadusta. Ja sitten meillä on vielä työuraeläke suhteellisen uutena tulokkaana työuran loppupäässä oleville. Se yhdistää sekä työkyvyttömyyseläkkeen että ikäeläkkeen, sillä se edellyttää työkyvyn alenemaa ja myöskin sitten 63 vuoden ikää. Ja kolmantena vaihtoehtona meillä on vielä perheenhuoltaja tai puolison kuollessa myönnettävä perhe-eläke, jota voidaan siis maksaa leskelle ja alle 20-vuotiaille lapsille. Ja tämän perhe-eläkkeen ensisijaisena tarkoituksena onkin turvata sitten lesken ja alaikäisten lasten toimeentuloa sen edunjättäjän kuoleman jälkeen. Ja näistä nämä kaksi jälkimmäistä, eli sairauden perusteella myönnettävät ja perhe-eläkkeet, niin ne voi tulla kyseeseen missä vaiheessa työuraa tahansa. Yhtä lailla semmoiselle parikymppiselle vasta työelämään astuneelle, kuin sitten juuri siellä työuran loppupäässä olevalle. Ja itse asiassa tämä leskeneläke myöskin ihan eläkkeensaajan roolissa, niin eläkkeen saaja, hänelle voidaan myöntää leskeneläke puolison kuoleman jälkeen. Ja tuossa jo aikaisemmin mainitsinkin, että vaikka meillä on tänään pääpaino nimenomaan näissä ikäeläkkeissä, niin tästä sairaseläkkeiden muodosta me käydään läpi vielä osatyökyvyttömyyseläkettä, koska se on viime vuosina yleistynyt nimenomaan eläkeikää lähestyvillä ja tästäkin te etukäteen lähetitte aika monta kysymystä, eli tämäkin on monelle semmoinen ajankohtainen aihe. Mutta toki näistä kaikista muistakin vaihtoehdoista, jos nämä on itsellä ajankohtaisia tai kiinnostaa, niin meidän verkkosivuilta Varma.fiistä löytyy tosi kattavasti tietoa ihan jokaisesta eläkelajista ja niiden hakemisesta. Ja kaikista näistä eläkevaihtoehdoista ehdottomasti yleisin Suomessa on vanhuuseläke. Kun meillä Suomessa vuonna 2022 oli eläkkeensaajia yhteensä noin 1,6 miljoonaa, niin niistä yli 3/4 oli vanhuuseläkkeen saajia. Toiseksi yleisin eläkemuoto on perhe-eläke, erityisesti leskeneläke. Ja tästä kuviosta voidaan toki nähdä, että myös työkyvyttömyyseläkkeiden määrä Suomessa on aika suuri. No jos se vanhuuseläke on se tyypillisin eläkevaihtoehto, eläkemuoto, niin keskimääräinen vanhuuseläke vuonna 2022 oli Suomessa määrältään noin 1 929 euroa. Ja tosiaan 2022 luvut, eli tuoreet viime vuoden luvut, saadaan Eläketurvakeskukselta tuosta maaliskuun lopussa, eli parin viikon päästä. Mutta lähdetään käymään seuraavaksi tosiaan tarkemmin läpi ikäeläkkeitä ja aloitetaan nimenomaan juuri tästä yleisimmästä tutuimmasta eli vanhuuseläkkeestä. Ja monihan toivoisi, että tästä vanhuuseläkkeestä käytettäisiin mieluummin nimitystä vaikkapa ikäeläke, mutta tosiaan vanhuuseläke on se virallinen nimi, mitä lakiinkin tästä eläkemuodosta on kirjattu. Eli vanhuuseläke on tosiaan nimenomaan se ikäsidonnainen eläke ja sen saaminen edellyttää ihan ensisijaisesti sitä, että se eläkkeen ikä on täynnä. Ja eläkehän alkaa aikaisintaan eläkeikää täyttämistä seuraavan kuukauden alusta, eli tässä mielessä kuukauden ensimmäinen ja kuukauden viimeinen päivä syntyneet on ikään kuin samassa asemassa, koska eläke alkaa tosiaan vasta sitten sen iän täyttämistä seuraavan kuun alusta. Ja se on hyvä muistaa, että se alin eläkeikä, niin kuin tässä on sanottu aikaisemminkin, niin se määrittää tosiaan vaan sen aikaisimman mahdollisen ajankohdan siirtyä eläkkeelle. Mikään pakko siinä vaiheessa ei ole vielä sitä eläkettä aloittaa. Eli edelleenkin jokainen saa itse päättää, missä vaiheessa ja milloin sen eläkkeensä haluaa aloittaa. Sen jälkeen, kun tuo ikä on tullut täyteen. Ja halutessaan voi jatkaa siellä töissä ihan useita vuosiakin vielä sen jälkeen. Se on ihan täysin mahdollista. No toinen olennainen asia vanhuuseläkkeen hakemiseen liittyen on nimenomaan tämä työsuhteen päättyminen eli irtisanoutuminen. Se on kirjattu ihan lakiin, eli ennen kuin vanhuuseläke voi alkaa, niin sen työsuhteen, mistä on eläkkeelle siirtymässä, täytyy ensin päättyä.
Eli siinä mielessä siitä täytyy aina hyvissä ajoin kertoa työnantajalle, tietenkin sitä aikaisemmin, mitä pidempi irtisanomisaika on, joillakin se voi olla puolikin vuotta. Eli tosiaan se irtisanoutuminen täytyy tehdä ensin. No yrittäjällä tilanne on hieman erilainen kuin työsuhteessa olevilla. Heidän tai teidän, jos olette yrittäjäasemassa, ei ole pakko lopettaa sitä yrittäjätoimintaa vanhuuseläkkeelle siirtymiseen. Se, mihin se vaikuttaa, on tämä pakollinen YEL-vakuuttaminen. Eli jos jatkat yritystoimintaa vanhuuseläkkeen rinnalla, niin vakuutuksen ottaminen on sen jälkeen vapaaehtoista samalla tavoin kuin, että jos jäät vaikka työsuhteesta vanhuuseläkkeelle ja alat siinä eläkkeen rinnalla vaikka sivutoimiseksi yrittäjäksi tai vaikka päätoimiseksi yrittäjäksi, niin YEL-vakuuttaminen vanhuuseläkkeen rinnalla on jatkossa sitten vapaaehtoista. No toinen asia, mitä meiltä tosi paljon tuli ennakkoon myös kysymyksiä, on nämä työsuhteen päättymiseen liittyvät käytännöt, mahdolliset lomakorvaukset ja se, että jatkuuko esimerkiksi työterveyshuollon edut ynnä muut, mitkä liittyy nämä käytännön asiat siihen työsuhteen päättymiseen, niin ne on sellaisia asioita, missä me ei voida ottaa kantaa, vaan ne on semmoisia, mitkä täytyy aina sopia sitten erikseen siellä työpaikalla, kun se työsuhde on päättymässä tai kun tietää, että se irtisanomisaika on lähdössä käyntiin. Eli nämä on hyvä sopia työnantajan kanssa sitten jo hyvissä ajoin. Joku kysyy myös, tuleeko eläkemaksuun automaattisesti. No ei tule, eikä työnantajakaan voi sitä sinun puolestasi hakea. Eli aina henkilökohtaisesti itse on haettava tätä eläkettä sitten, kun se hetki on itselle oikea. Katsotaan vielä ihan askel askeleelta lyhyesti se eläkkeen hakeminen, eli mitä edellytetään. Tosiaan työnantajalle kertomista, jos olet työsuhteessa, hyvissä ajoin irtisanomisajan puitteissa ja sillä tavoin, että se työsuhde päättyy viimeistään eläkkeelle alkamista edeltävän kuukauden loppuun. No eläkehakemuksella sinällään ei ole kiire. Nytkin esimerkiksi, jos haluaisi huhtikuun alussa jäädä eläkkeelle ja irtisanoutuminen on hoidettu ajoissa, ehtisi vielä hyvin sen eläkehakemuksen tehdä. Keskimäärin noin parissa viikossa meiltä se päätös tulee. Joku on kertonut, että on yllättynyt iloisesti, on saattanut tulla jopa samana päivänä, kun sieltä asioinnin puolelta sen hakemuksen on tehnyt, niin sinne on myös tullut sitten se päätös. Poikkeuksena tässä, että jos olet työhistoriassa aikana työskennellyt ulkomailla ja haet myös sitä ulkomaan työstä kertyneen eläkkeen samaan aikaan maksuun kuin tämän Suomen eläkkeen, niin silloin suositellaan, että hakemus tehtäisiin jo noin puoli vuotta etukäteen ja täytetään lisäksi semmoinen erillinen U-liite, joka löytyy myös sieltä asioinnista. Tämä siksi, että jos me lähetetään se eläkehakemus esimerkiksi tuonne Saksan eläkeviranomaisille tai Espanjaan, niin sieltä luonnollisesti kestää enemmän kuin pari viikkoa ennen kuin se eläkepäätös sen ulkomaan työskentelyn osalta tulisi mukaan sitten siihen eläkepäätökselle. Mutta normaalitilanteessa pari viikkoa riittää. Ja yleensä me laitetaan ensin väliaikainen päätös, eli eläkepäätöksellä, kun se meille tulee se hakemus, niin on mukana kaikki ne tiedot, mitä meillä sillä hetkellä on rekisterissä valmiina, jolloin me saadaan se eläkekin maksuun aika nopeasti ja päätös nopeasti ulos. No, monesti on tilanne se, että sen ensimmäisen eläkekuukauden aikana työnantaja saattaa hyvinkin maksaa vielä jotain työsuhteen päättymiseen liittyviä häntiä, eli vaikkapa lomakorvauksia tai bonuksia tai ylityökorvauksia tai muita, mitkä liittyy siihen päättyneeseen työsuhteeseen. Nekin kerryttää eläkettä. Sen vuoksi me odotetaan yleensä se ensimmäinen eläkekuukausi, tuleeko työnantajalta vielä jotain suorituksia. Ja jos tulee, niin annetaan sen ensimmäisen eläkekuukauden jälkeen sitten vielä lopullinen päätös, jossa myöskin nämä ylimääräiset eurot on sitten mukana. Verokortti on tosi tärkeä, eli jo siinä ensimmäisen väliaikaisen päätöksen yhteydessä, kun siellä näkyy viivan alla se summa, niin sen mukaan haetaan sitten verottajalta se verokortti. Tämä on tosi tärkeä muistaa varsinkin uusissa eläkepäätöksissä, että se täytyy itse hoitaa se verokortin pyytäminen verottajalta, että verottaja välittää sen sähköisesti tänne meille. Se ei tule automaattisesti. Jatkossa sitten, kun eläke on ollut pidempään maksussa, me saadaan verottajalta myös nämä verotustiedot vuosittain, mutta uusissa eläkkeissä aina täytyy itse olla aktiivinen. Ja työeläkekortti, se mikä oikeuttaa näihin alennuksiin, niin se tulee yleensä sitten noin pari viikkoa sen eläkepäätöksen antamisen jälkeen. Eli tässä oli nyt sitten ohjeet, että miten haet eläkkeen askel askeleelta. Ja sitten kun olet eläkkeellä, niin on mahdollista tehdä töitä vielä senkin jälkeen, kun on vanhuuseläkkeen ottanut maksuun. Eli vanhuuseläkkeen rinnalla ei ole mitään ansiorajaa, kuinka paljon sitä työtä voi tehdä. Silloin tarvitaan uusi työsopimus, jos menee uudelleen töihin. Uutta eläkettä kertyy ja tietysti se työ vakuutetaan samalla. Aina sinne ylimpään eläkeikään saakka kertyy siis eläkettä ja työ vakuutetaan. Ja tätäkin kysytään usein, että jos sitten
päättää sen työsuhteen, jää eläkkeelle ja aikoo sitten jatkaa saman työnantajan palveluksessa, niin mikäli sitten päättää jatkaa sen saman työnantajan palveluksessa heti sen edellisen päätyttyä, niin silloin siinä työsuhteessa, siinä uudessa työsuhteessa tulisi tapahtua jokin olennainen muutos. Eli sen tulisi jotenkin olennaisesti erota sen uuden työsuhteen siitä päättyneestä. Esimerkiksi jos työaika muuttuu jollain tavalla, jos rupeaa vaikka tekemään 4-päiväistä viikkoa, tai sitten palkka muuttuu, tai sitten työtehtävät muuttuu, eli tehdäänkin erityyppistä työtä mitä aikaisemmin, niin nämä on sellaisia niin sanottuja olennaisia muutoksia, että siinä tapauksessa se uusi työsuhde sillä samalla työnantajalla voisi alkaa heti sen edellisen päätyttyä. Mutta tosiaan vaaditaan jokin tämmöinen tosiasiallinen muutos siihen vanhan ja uuden työsuhteen välillä, mikäli sitten saman työnantajan palveluksessa aikoo jatkaa. Jos vaihtaa työnantajaa, niin silloin tämmöistä edellytystä ei ole. Ja sitten siinä tilanteessa, jos on täyttänyt jo sen ylimmän eläkeikänsä, eläkkeen kertymisen päätäjän, eli tällä hetkellä se 68 vuotta, niin silloin tätä olennaisen muutoksen vaatimusta ei ole, koska siinä ei muutenkaan ole vaatimusta sen työsuhteen päättymiselle. Eli sen eläkkeen voi ottaa maksuun, vaikka se työsuhde jatkuisi silloin, jos on täyttänyt jo sen ylimmän eläkeikänsä. Tämän ylimmän eläkeen jälkeen tosiaan ei sitä eläkettä sitten kerry, vaan eläkettä kertyy sinne eläkkeen kertymiseen pääteikään saakka. Toki on hyvä ottaa huomioon, että jos vanhuuseläke on maksussa ja tekee töitä eläkkeellä, niin silloin saa sen normaalin 1,5% karttuman, mutta silloin ei enää sitä lykkäyskorotusta makseta, kun se vanhuuseläke on jo maksussa. Ja sama tässä, eli jos menet töihin vanhuuseläkkeen rinnalla, niin sitten työnantajalta pitää, tai tätä työtä varten tulee hankkia verottajalta sitten se palkkatulon verokortti. No sitten, jos olet ollut työssä eläkkeen aikana, niin sitä uutta eläkettä tulee aina hakea. Ja sen kertyneen eläkkeen saa maksuun siinä eläkkeen kertymisen pääteiässä, iästä riippuen 68-70-vuotiaana. Eli tosiaan itse pitää täyttää se hakemus, eli siinä kohtaa täytetään uudelleen se sama vanhuuseläkehakemus ja sen avulla sitten saadaan se uusi kertynyt eläke sen aiemmin maksussa olleen vanhuuseläkkeen päälle. Ja me varmasti jo itse asiassa muistutellaankin meidän eläkkeensaajia tätä nykyään, eli jos on siellä eläkkeen aikana tehnyt töitä ja uutta eläkettä on kertynyt, niin muistutellaan sitten siitä uuden eläkkeen hakemisestakin. No tämä eläkkeen rinnalla työskentely, eläkkeen aikana tehty työ, niin tämä selkeästi kiinnostaa tänä päivänä yhä enemmän niin työntekijöitä kuin työnantajakin. Ja tietysti luonnollisesti tähän on syynä työvoimapula ja se osaajapula ja se, että eläkkeelle jäädessään monella on kuitenkin vielä terveysmallillaan kohdallaan ja haluaa olla mukana siellä työelämässä. Eläketurvakeskuksen viime vuonna julkaistun kyselytutkimuksen mukaan reilu kolmannes oli joskus työskennellyt eläkkeen ohella. Ja Varman oma selvitys 2 vuoden takaa kertoo, että jopa lähes puolet oli joskus tehnyt töitä eläkkeen aikana, eli yllättävänkin moni. Ja sitten jos katsotaan ihan Eläketurvakeskuksen tilastotietoja, niin noin 15% alle 68-vuotiaista vanhuuseläkkeen saajista ihan tilastojen mukaan työskentelee. Mutta näiden kyselyjen perusteella ollaan huomattu tosiaan se, että moni ehkä haluaisikin tehdä töitä, että onko siinä sitten, löytääkö työ ja tekijä aina toisensa, niin se voi olla sitten syynä, että todelliset tilastot jää tähän 15%. Mutta motiivejakin on selvitetty, eli joillekin eläkkeensaajille se taloudellinen puoli, eli se palkan merkitys on luonnollisesti tärkeä, etenkin pienituloisilla, mutta selvästi tärkeämmäksi työssäkäynnin motiiviksi on noussut se, että moni eläkkeensaaja pitää sitä työelämää edelleenkin niin mielekkäänä ja mielenkiintoisena, että se houkuttaa jatkamaan vielä työssä siellä eläkkeen aikana. Ja useimmat eläkkeen aikana työtä tekevätkin työtä nimenomaan keikkaluonteisesti, kevennetysti ja osa-aikaisesti. Ja tämä eläkkeen aikana työskentely on ehdottomasti myös sellainen asia, joka kannattaa ottaa siellä työpaikalla puheeksi jo ennen kuin on jäämässä eläkkeelle, jos pohtii tämmöistä eläkkeen aikana mahdollisuutta mennä vielä töihin. Mennään taas asiassa eteenpäin, eli katsotaan seuraavaksi lyhyeksi niitä vaihtoehtoja, mitä meillä on ennen kuin se oma alineläkeikä on täynnä. Eli mä puhun ensin yleisesti ihan terveydentilan perusteella myönnettävistä eläkkeistä, niistä tarkemmin tosiaan siitä osatyökyvyttömyyseläkkeestä ja sen jälkeen Elina kertoo sitten vielä siitä toisesta vaihtoehdosta ennen eläkeikää eli osittaisesta vanhuuseläkkeestä.
Eli jos sairaus vaikuttaa siihen työkykyyn ja sitä kautta mahdollisuuteen jatkaa työelämässä, niin meillä on siellä työeläketurvan puolella oikeastaan 3 erityyppistä vaihtoehtoa siinä tilanteessa. Ammatillinen kuntoutus on näistä se ensisijainen vaihtoehto, eli me tarjotaan työeläketurvan puolella nimenomaan ammatillista kuntoutusta. Kela huolehtii sitten puolestaan osaltaan siitä lääkinnällisestä kuntoutuksesta. Eli meidän ammatillisen kuntoutuksen avulla voi olla mahdollisuus kouluttautua uusiin työtehtäviin tai uuteen ammattiin esimerkiksi, jos ei pysty sairautensa vuoksi siinä nykyisessä ammatissaan jatkamaan. Ja nämä on yleensä aina ensisijainen vaihtoehto ja tietenkin mitä nuoremmasta henkilöstä on kyse, jos on ihan siellä työuran alkumetreillä, niin ensisijaisesti pyritään löytämään sitten joku muu keino johonkin muuhun ammattiin kouluttautua. No aina se ei valitettavasti ole mahdollista. Silloin voi työeläkejärjestelmän puolella tulla kyseeseen työkyvyttömyyseläke ja se voi olla joko ihan määräajaksi myönnetty kuntoutustuki. Esimerkiksi jos sairastut hyväennusteiseen syöpään, josta todennäköisesti hoitojen avulla pystyt parissa vuodessa palaamaan takaisin työelämään, silloin sulle voidaan myöntää määräajaksi vaikka pariksi vuodeksi työeläkeyhtiön toimesta tämmöinen kuntoutustuki. No työkyvyttömyyseläke ehkä yleisimmin on myös sitten tämmöinen toistaiseksi myönnetty, eli se voi olla terveydentilasta riippuen joko osa tai täysi ja se on sitten pysyvä eläke. Ja sitten meillä on tuoreempana tulokkaana tosiaan tämä, mistä jo aikaisemmin mainitsin, työuraeläke. Se edellyttää 63 vuoden ikää ja vähintään 38 vuoden raskasta työhistoriaa, alentunutta työkykyä ja sitä, että edelleen jatkaa siinä raskaassa työssä. Eli sen päättymisestä ei ole kulunut vuotta pidempää aikaa. No sitten katsotaan tarkemmin nimenomaan sitä osatyökyvyttömyyseläkettä, koska tämä on myös sellainen suosikkiaihe, mistä meille tosi paljon etukäteen tuli kysymyksiä. Eli tämä voi tulla kyseeseen myös siellä työuran loppupuolella, jos on niitä terveydellisiä haasteita siellä työkyvyssä ja työssä jatkamisessa. Ja kuten mä aikaisemmin mainitsin tuossa, niin tämä ei tosiaan ole sinällään ikäsidonnainen eläke, vaan tämä voi myös tulla myönnettäväksi ihan milloin tahansa työuran aikana. Ja jos sillä työuran aikana sairastuu, niin silloin luonnollisesti tulee yleensä tarve keventää tai vähentää sitä työskentelyä. Ja jos tosiaan sitä ammatillisen kuntoutuksen keinoista ei ole apua, niin kyseeseen voi yhtenä vaihtoehtona tulla tämä osatyökyvyttömyyseläke. Ja lakiin on kirjattu, säädöksiin on kirjattu, että jos työkyky on heikentynyt sairauden, vian tai vamman vuoksi vähintään 2/5, eli niin silloin voisi tulla oikeus tähän osatyökyvyttömyyseläkkeeseen. Viime kädessä se lääkärin kirjaama B-lausunto ja se sun oma kuvaus siitä terveydentilasta on ne, mitkä ratkaisee sitten sen eläkepäätöksen. Mutta tämä on tosiaan se peruste siellä taustalla. Ja se on hyvä tietää, että osatyökyvyttömyyseläkettä voi hakea, vaikka sä olisitkin vielä edelleen siellä kokoaikatyössä, ehkä jopa sinnittelisit siellä sairauden takia. Ja nimenomaan niissä tilanteissa, että se työkyky on pysyvästi heikentynyt, eikä se työnteon jatkaminen kokoaikatyönä ole enää mahdollista. Tästä voi myös hakea ennakkopäätöstä. Ja se on voimassa 9 kuukautta, eli käytännössä sitoo työeläkeyhtiötä sen 9 kuukautta. Sulla on 9 kuukautta aikaa sopia tarkemmin työnantajan kanssa niistä käytännöistä siellä työpaikalla. Jos esimerkiksi siirryt tekemään osa-aikatyötä, niin kuinka paljon siirryt ja mistä alkaen ynnä muita tähän työsuhteeseen liittyviä asioita. Määrältään osatyökyvyttömyyseläke on aina tosiaan puolet täydestä työkyvyttömyyseläkkeestä ja jokainen voi itse tehdä arvion siitä eläkkeen määrästä tuolla meidän Varma-asioinnin puolella. Tämä muuttuu aikanaan vanhuuseläkkeeksi siinä vaiheessa, kun se oma eläkeikä tulee täyteen. Tai jos olet jo pidempään ollut osatyökyvyttömyyseläkkeellä, on esimerkiksi tilanteita, että tämä on voitu myöntää vaikka 2000-luvun alusta, niin silloin osatyökyvyttömyyseläke muuttuu vanhuuseläkkeeksi siinä iässä, mikä oli yleinen vanhuuseläkeikä silloin, kun tämä eläke alun perin myönnettiin. Työskennellä tässä rinnalla voi, tästäkin joku kyseli, ja oikeastaan oman jaksamisen rajoissa 0-60% on se ansioraja. Mä puhun prosenteista. Eläkepäätöksellä näkyy jokaisella sitten ihan euromääräinen ansioraja. Eli käytännössä meillä on olemassa tämmöinen kaikille yhteinen vähän vajaa 1 000 euroa kuukaudessa bruttona, mitä jokainen osatyökyvyttömyyseläkkeellä oleva voi ansaita. Ja sitten on vielä olemassa usein tätä korkeampi henkilökohtainen raja, joka on noin 60% siitä sun aikaisemmasta vakiintuneesta kuukausiansiotasosta, mikä sulla oli ennen sairastumista. Sekin on hyvä tietää, että ei edellytetä työskentelyä, saa työskennellä, jos haluaa, ja nimenomaan sen oman jaksamisen rajoissa.
Mutta on tärkeää pitää kiinni siitä ansiorajosta, että se ei ylity ja se näkyy se ansioraja sitten siellä eläkepäätöksellä ja tuolla varma-asioinnin puolella. Tässä lopussa mä vinkkaan vielä mun kollegan hyödyllisestä blogista, tuossa linkki tuossa sinisessä pallurassa. Jos joku miettii osatyökyvyttömyyseläkkeen ja osittaisen vanhuuseläkkeen välillä, että kumpi näistä olisi parempi vaihtoehto itselle, niin tässä blogissa on pohdittu näiden eroja ja sitä, että kumpi voisi olla siihen omaan tilanteeseen parempi. Yleensä euromääräisesti tarkasteluna pääsääntönä voisi sanoa, että osatyökyvyttömyyseläke on yleensä edullisempi tai määrällisempi isompi kuin tämä osittainen vanhuuseläke, joten jos on terveydellisiä syitä siellä taustalla niin paljon, että tämmöinen voisi tulla myönnettäväksi, niin silloin kannattaa ennemmin osatyökyvyttömyyseläkettä hakea. Mutta jos ei, niin tosiaan toinen vaihtoehto on sitten se osittainen vanhuuseläke, tosi yleinen suosittu eläkemuoto, ja Elina kertoo nyt siitä sitten tarkemmin. Ja tämä osittainen varhennettu vanhuuseläke on tosiaan ainut niin sanottu varhaiseläke, mitä meillä tällä työeläkejärjestelmässä on tätä nykyään, johon ei millään tavalla vaikuta terveydelliset syyt, vaan ainoastaan ikä. Ja uskon ja siis tiedän, että ennakkokysymystenkin perusteella niitä tuli ehkä tästä aiheesta kaikista eniten. Niin teitä on siellä linjalla tosi paljon, joita tämä eläkemuoto kiinnostaa. Ja tämä osittainen vanhuuseläke, mä puhun tässä myös OVEsta, samasta eläkelajista, niin tämä on etenkin parin viime vuoden aikana kiinnostanut todella paljon ja mediakin on tästä aika paljon uutisoinut. Ja todellakin on kiinnostanut, kun katsotaan tätä Varman tilastoa, niin tässä näkyy Varmasta vuosina 2019-2024 annetut osittaisen vanhuuseläkkeen päätökset. Ja tuossa toi vuoden 2023 alun poikkeuksellisen suuri indeksikorotus ja tietysti ihan yleinen hintatason nousu sai monet ottamaan tätä eläkettä vuonna 2022. Eli tuossa näkyy huima piikki meidän vakuutettujen osalta, kuinka moni sen on ottanut. Ja myös viime vuonna tätä eläkettä haettiin aiempiin vuosiin nähden poikkeuksellisen paljon. Ja kyllä täytyy sanoa, että tänä vuonna tämä tahti on jatkunut oikeastaan aika samansuuntaisena. Esimerkiksi nyt helmikuussa meille tuli osittaisen vanhuuseläkkeen hakemuksia lähes 90% enemmän kuin vuosi sitten samaan aikaan. Mutta mistä eläkemuodosta on kyse, niin katsotaan vähän sitä tarkemmin. No tämä osittainen vanhuuseläke on tosiaan eläke, jonka voi ottaa aikaisintaan, kun on täyttänyt 61 vuotta. Ja huomasin tuossa chatissa kysymyksen, joku kysyi, voiko ottaa myöhemmin. Todellakin voi ottaa myöhemmin. Tässä ei ole yläikäraja, vaan alaikäraja 61 vuotta. Eli siinä iässä omasta eläkkeestään voi ottaa 25 tai 50%. Ja tällä osittaisella vanhuuseläkkeellä on hinta, eli jos päättää ottaa siitä eläkkeestään jo sen neljännes tai puolet, niin siihen nostettavaan eläkeosuuteen tulee varhennusvähennys. Mä näytän tuossa seuraavaksi esimerkin teille, niin se avaa vähän tarkemmin, että mitä se tämä varhennusvähennys siinä eläkkeessä tarkoittaa. Mutta ikäraja 61 vuotta, 64 syntyneellä se nousee 62 vuoteen ja jatkossa tulee olemaan 3 vuotta ennen sitä alinta vanhuuseläkeikää. Mutta tässä eläkkeen rinnalla ei ole mitään työskentelyedellytyksiä tai vaatimuksia ja tämä on pysyvä eläke. Eli jos tämän päättää ottaa, niin 3 kuukauden aikana nyt sitten on mahdollista se peruuttaa. Harvemmin näin tehdään, mutta joka tapauksessa sen jälkeen se eläke on pysyvä. Ja sitten jos on joku muu eläke maksussa, jos olisi vaikkapa osatyökyvyttömyyseläke, niin silloin tätä eläkettä ei voi hakea. Mutta esimerkiksi perhe-eläkkeen, leskeeläkkeen saaminen ei estä tämän eläkkeen ottamista. Eikä myöskään mitkään tämmöiset vapaaehtoiset itse otetut henkiyhtiöiden maksamat eläkevakuutukset. Ja myös sitten ulkomailta maksussa oleva eläke ei ole este tämän osittaisen vanhuuseläkkeen ottamiselle. Mutta lupasin sitä esimerkkiäni tässä seuraavaksi. Eli tässä on se esimerkki henkilö syntynyt vuonna 1963 ja vuonna 1963 syntyneen alin vanhuuseläkeikä on 65 vuotta. Ja hän päättäisi ottaa tätä osittaista vanhuuseläkettä nyt sitten heti 61 vuotta täytettyään. Ja kun lähdetään laskemaan tätä osittaista vanhuuseläkettä, niin me ensin katsotaan, että miten paljon eläkettä on kertynyt edeltävän vuoden loppuun mennessä. Eli kun jos tänä vuonna alkaisi eläke, niin katsottaisiin, mitä 2023 loppuun mennessä on kertynyt eläkettä. Olkoon se tässä esimerkiksi 1700.
Siitä hän ottaisi puolet 850 ja kerroin jo tuossa äsken, että siihen nostettavaan eläkeosuuteen tulee se varhennusvähennys ja se lasketaan aina sieltä ikäluokan alimmasta eläkeiästä. Eli lähdettäisiin laskemaan sieltä ikävuodesta 65 niitä kuukausia taaksepäin tähän 61 ikävuoteen, jolloin saadaan 48 kuukautta. Ja kun varhennusvähennys on 0,4% per kuukaudessa, niin 19,2% olisi se pienennyksen vaikutus. Elinaikäkerroin ottaa tästä myös osansa, jolloin osittaisen vanhuuseläkkeen määräksi bruttona tulisi noin 651 euroa. Mutta tässä on tosiaan hyvä huomata se, että tämä varhennusvähennys tosiaan lasketaan sieltä alimmasta vanhuuseläkeiästä ja sen suuruus riippuu siitä, miten aikaisin tämän eläkkeen ottaa. Jos tämä esimerkkihenkilö ottaisi sen eläkkeen vaikka 63-vuotiaana, varhennusvähennys olisi aivan eri. Se olisi pienempi. Ja se varhennusvähennys koskee todellakin tätä otettua eläkkeen osaa. No tässä osittaisen vanhuuseläkkeen rinnalla ei ole mitään työskentelyä koskevia vaatimuksia. Eli jos siinä työajassa ei tapahdu mitään muutoksia, niin tästä hakemisesta ei tarvitse kertoa edes työnantajalle. Huomasin tuossa chatissa myös nopeasti kysymyksen, joku kysyi siitä työsuhteen päättymisestä. Eli jos jatkaa normaalisti koko aikatyöstä, niin tämän oven rinnalla sen työsuhteen ei tarvitse päättyä. Vanhuuseläkkeessä tilanne on eri. Eli vanhuuseläkkeen ottaminen edellyttää työsuhteen päättymistä. Osittaisen vanhuuseläkkeen rinnalla työn ei tarvitse päättyä. Mutta siis voi tehdä töitä, osa-aikatyötä, kausityötä, keikkatyötä, mitä tahansa työtä. Ja voi olla tilanne, että jos on työttömänä, saa ansiosidonnaista päivärahaa, niin tämän oven ottaminen ei vaikuta päivärahaan eikä päinvastoin. No sitten jos haluaisi sitä työtä keventää, siirtyä tekemään sitä osa-aikaista työtä, niin siitä työajasta neuvoteltaessa otetaan aina huomioon tietysti työntekijän ja työnantajan tarpeet. Ja mikäli työntekijä esittää työnantajalle pyynnön toiveen siirtyä tekemään osa-aikaista työtä, niin työpaikalla tai työnantajan tulisi ensisijaisesti pyrittävä järjestää ne työt niin, että se osa-aikatyö onnistuisi. Mutta jos ei se onnistu, niin sitten työnantajan on perusteltava se päätös. Tämä on mainittu ihan tuolla työaikalaissa. Mutta tämä mahdollisen osa-aikatyön järjestyminen on siis neuvottelukysymys. Työnantaja ja työntekijä sopivat ihan keskenään siitä, onko se mahdollista ja mikä siinä on palkka. Ja meille varmaan ei tarvitse ilmoitella, että miten paljon tekee töitä tai jos muuttaa sitä työntekoa jollain tavalla tai palkka muuttuu siinä työssä, niin niitä ei tarvitse erikseen meille ilmoittaa, koska tässä ei ole mitään tosiaan rajaa tai edellytystä sen työn tekemiselle. Ja vaikka se työ siellä rinnalla muuttuisi, niin se ei vaikuta tähän maksettavan bruttoeläkkeen määrään tässä kohtaa. Sitten jos tekee töitä osittain sen vanhuuseläkkeen rinnalla, niin siinä kertyy siitä työskentelystä normaalisti uutta eläkettä aina sinne ylimpään eläkeikään saakka. Ja nämä tiedot tulee automaattisesti meille tuonne eläkerekistereihin sieltä työnantajan kautta. Ja näihin nostamattomiin eläkeosuuksiin, siihen eläkkeen rinnalla työstä kertyvään uuteen eläkkeeseen, että sitten siihen mahdolliseen, tai siihen säästöosuuteen ja siihen mahdolliseen uuteen kertyvään eläkkeeseen, niin saa myös sitä lykkäyskorotusta, jos jatkaa työssä vielä yli sen alimman eläkeiän. Eli oven ottaminen ei poista sitä lykkäyskorotuksen saamista. No jos vielä jatketaan esimerkkiä, kun tiedän, että moni pohtii sitä, että jos ottaisi tämän oven, mitä se vaikuttaa sitten siihen lopulliseen eläkkeeseen? No tässä tämä esimerkkihenkilö päättäisi nyt sitten ottaa sen oven maksuun ja miten se vaikuttaa siihen hänen loppuelämän vanhuuseläkkeeseen. No tässä tosiaan tässä esimerkissä tämä henkilö olisi ottanut sen oven maksuun ja se olisi se 651 euroa. Ja hän jäisi sitten 65 vuoden iässä sille varsinaiselle vanhuuseläkkeelle. No kun hän nyt sitten on ottanut sen oven maksuun, niin se yksi osa sitä tulevaa vanhuuseläkettä on jo se maksussa oleva osittainen vanhuuseläke, eli se 651 euroa. Toinen osa on se nostamatta jäänyt säästöosuus, eli se toinen puolikas 50%, tässä esimerkissä 850. Ja jos ajatellaan, että hän on tehnyt tässä töitä rinnalla, tässä oven rinnalla 4 vuoden aikana ja hän olisi ansainnut eläkettä siitä vaikkapa 120 euroa, niin sitä on käytetty tässä esimerkissä. Elinaikäkerroin ottaa myös näistä kahdesta edeltävästä osansa ja viivan alle jäisi noin 1565 euroa.
Ja kuten huomaatte tästä esimerkistä, niin se osittainen vanhuuseläke, joka on siellä maksussa ja se varhennusvähennys, joka siinä osittaisessa vanhuuseläkkeessä on, niin se vaikuttaa tässä esimerkissä pienentävästi siihen lopulliseen eläkkeeseen, koska tämä esimerkkihenkilö otti tämän oven ennen sitä varsinaista alinta eläkeikää. No tämä oli siis karkea esimerkki. Jos te oikeasti pohditte, että hei, tämä voisi olla kiinnostava eläkemuoto, niin suosittelen lämpimästi tekemään eläkearvion tuolla Varma-asioinnissa tästä osittaisesta vanhuuseläkkeestä. Siitä näkee, mikä olisi tämän osittaisen vanhuuseläkkeen määrä, se varhennusvähennys ja mitä se vaikuttaa sitten siihen lopulliseen vanhuuseläkkeeseen. Eli siellä kannattaa ehdottomasti tehdä näitä vertailevia arvioita ja vielä selvittää se verotuksenkin vaikutus tässä kohtaa. Tässä dialla vielä ihan lyhyesti muutama meidän oma tilastotieto osittaisesta vanhuuseläkkeestä. Tästäkin näkee, että suurin osa ottaa sen tuon 50% tasoisen. Ja koska tämä on puhtaasti ikäsidonnainen eläke, niin tietysti ne elämäntilanteet ja syyt nostaa sitä vaihtelee siellä taustalla, että ei ole yhtä ja samaa syytä nostaa. Ja tämä on tietysti semmoinen mielenkiintoinen aihe, mikä kiinnostaa. Ja me viime vuonna tähän tartuttiin, tehtiin tästä kyselytutkimus meidän osittaisen vanhuuseläkkeen saajille. Ja tuossa sinisessä pallorassa löytyy linkki, voitte käydä jälkikäteen meidän uutiseen tutustumassa. Siinä on koottuna sen tutkimuksen satoa tai kyselyn satoa, että ihmiset on vapaasti kertonut, mikä sai heidät hakemaan tätä osittaista vanhuuseläkettä. Ja tässä dialla myöskin nimenomaan siitä kyselystä muutama avoin kommentti ja sitaatti. Ja tästäkin tosiaan näkyy sekä niitä syitä sieltä taustalla että sitten niitä motivaatiotekijöitä myöskin. Siitä, että millainen kokemus ihmisillä on ollut tästä osittaisesta vanhuuseläkkeestä. Ja niin kuin me teidän ennakkokysymyksistäkin ollaan huomattu, tämä on tosi suosittu eläkemuoto. Tätä varmasti moni hakee vielä jatkossakin. Ja me uskotaan myöskin, että tällä on ihan syynsä, niin kuin näkyy näistä kommenteista tässä dialla. Ja varmasti sille on edelleen jatkossakin tilausta myös työuran viimeisimpien vuosien keventäjänä. Ja niitä joustojahan me tosiaan tarvitaan sinne työuran viimeisimpiin vuosiin. Ja tässä vielä yhteenvetona, mitä vaihtoehtojen eläkkeiden osalta, kun se eläkeaika lähestyy. Eli nämä kaikki samat asiat läpikäytiin tässä jo, eli en lähde näitä enää tässä uudelleen läpikäymään. Mutta tässä oli siis tämän aamuinen tuhtipaketti eläketietoutta. Toivottavasti te saitte tästä webinaarista vastauksia niihin kysymyksiinne, ihan niitä käytännönkin ohjeita myös siellä chatissa. Huomaan, että siellä on myös, olette saanut vastauksia ja kovasti keskustelua olette käyneet. Ja sitten myös ihan eväitä siihen omaan eläkesuunnitteluun. Täytyy sanoa, että kyllä sitä eläkkeelle siirtymistä kannattaa suunnitella, koska aika monelta osalta ja monen kohdalla se on aika suuri elämänmuutos, jonka vuoksi siihen kannattaa varautua huolella. Ja nyt teillä on näistä eläkeasioista paljon tietoa, niin tehkää niitä eläkearvioita erilaisista eläkkeen alkamisajankohdista ja jutelkaa siellä työpaikalla työnantajien kanssa avoimesti näistä eläkkeelle siirtymiseen liittyvistä asioista. Niistä on lupa puhua niin työntekijän kuin työnantajankin ja niistä kannattaa puhua ajoissa. Esimerkiksi siellä niissä omissa vuosikeskusteluissa. Ja on sitten toiveena se työn keventäminen tai pidempään työssä jatkaminen tai ehkä työskentelyeläkkeellä, niin kannattaa jutella näistä avoimesti. Eli me tosiaan kannustetaan siihen avoimuuteen. Yleensä lopputulos on paras niissä tilanteissa sen eläkkeelle siirtymisen osalta. Ja jos te haluatte kuulla vielä lisää tästä eläkeajan suunnittelusta ja nimenomaan vanhuuseläkkeen suunnittelusta ja vanhuuseläkkeelle siirtymisestä, niin tässä kohtaa jo mainostan, että syksyllä on tulossa pelkästään vanhuuseläkkeestä oma webinaari. Se ei ole vielä tuolla meidän verkkosivuilla, mutta tuossa loppukeväällä ilmoittautuminen avataan tuonne meidän verkkosivuille. Tervetuloa syksylläkin mukaan. No tallenteen pääsette tosiaan katsomaan tästä samasta linkistä, josta osallistuit tähän webinaariin ja samoin materiaalin löydät siitä ruudun alalaidasta. Mutta kiitos tässä vaiheessa meidän molempien puolesta, että olit mukana. Mukavaa keskiviikkoa ja aurinkoista kevättä kaikille. Kiitos ja mukavaa kevättä.